Niin. Barents-alueen maiden nuoria luovia muusikoita kutsutaan osallistumaan kansainvälisen Kantele Camp-taideleirin toimintaan. Art-leiri avautuu Karjalassa ensi kesällä. Etnologeri vuoron osanottajia ruvetaan opastamaan soittamaan kansallisilla soittimilla, harjoittamaan uusia musiikkomediateknologioilla, pidemään yhteisiä harjoituksia ja esityksiä Karjalan metsien ja järvelön keskellä. Heihniskoja varustettiin kulttuuruprogrammat ja ei ole muutakin. Luogeri kutsutaan školaniekoja, yliopistolon ja opistolon opastujia, nuoria soittajia, kutamat maltetaan soittua kansallisilla soittimilla ja olla innostunut elektronisessa muusikassa. Luogerin järjestäjät uskotaan, kun yhteen ja luomisruodo ja karjalainen luonto voivat yhteistyä kansalliset perinnöt ja nykyaikaiset teknologiat. Kantele Camp-luogeria ruvetaan pidemmän nedelin aika kesäkuun lopussa kansainvälisen Kantele-nimisen festivaalin hantuvis. Sen pia tavoitteen on kannattua innostusta Karjalan kansallisessa muusikokulttuuraa. Pakituksia voi pitää 20 päivässä sulakudu sähköpostiadressi, kudu on näytö ekranas. Tarkempaa tietoa voi löytää Karjalan rahvahallisen kulttuurikeskuksen sivulla.